Hei sun taas vaan kaikille ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Nyt on päivitysvideo. Ja tänään on aprillipäivä. Ja tänään on myös keskiviikko, eli joo. Joo, no te näette sitten juttuja, mutta nytten mä en selitä enempää, vaan mennään itse tähän videoon. Eli musta tuntuu, että mä löysin Lindan kodin sijainnin tarkalleen. Ja se on tuolla. Mut joo, ei anneta sen häiritä. Oi, tässä on ihana satulahuopa ja niinku ihana tää asukokonaisuus muutenkin. Tosi nätti, Tiffany. Joo, mut joo. Nyt mekin leijotaan ilmas, kiva. Joo, tässä on siis nämä tehtävät, mitä tuli tässä päivityksessä. Nämä on lisää niitä muistojen metsästämistä. Ja joo, ei kai ollut muuta tärkeää sanottavaa. Olemme koonneet vasta kolmasosan Katriinan päiväkirjasta. Oletko valmis keräämään lisää muistojen palasia? Käytän kuulpiirin voimaa, niin näet lähelläsi olevat muiston palaset. Joo, mä oon aina yhtä pihalla siitä, että tää tehtävä niinku alkoi jo. Toi koira on supersopi, mistä tollasen saa. Kerättävänä on nyt 4 uutta luvullista muistoja. Toi oli jotenkin outoa suomeen. Palaan luokseni, kun olet kerännyt kaikki päiväkirjan merkintään liittyvät muistot, niin koko muiston yhdessä sielun silmän avulla. Kiitos vain suuresti, toi koira on tosi söpö. Kattokaa nyt sen naamaa. Oh, mä saan kaveripynnän. Kukohan tää on? No, eiköhän se selvii, jos se on selvitäkseen. Niin. Sitten me saadaan taas 4. Ja jos yksi tulisi itsestään, niin sitten olisi enää viimeinen osuus jäljellä. Ja siinä päivityksessä taidettiinkin sanoa, että milloin se vika osuus tulee. Mä nyt vaan muistan enää, olikohan se 6. toukokuuta tulee noitten tehtävien loppu. 6. toukokuuta tulee viimeinen osa. Ja nyt on huhtikuun eka päivä. Ne tulee vissiin 4 tai 5 viikon päästä. No, muuten haluan katsoa, onko täällä yhdet housut. Ei täällä ole housuja. Ei kun niin, täällä on ne. Joo. Ei mitään. Ei yhtään mitään, mutta niin, no sit mitä kaikkea muuta tässä päivityksessä tuli? Ennen kuin me menettiin noit muistoi, niin tuli bonuskauppaan uusi esine ja sitten ne villihevoset pysyy vielä tuolla, missä nyt onkin. Ja sitten jotain mun piti vielä sanoa. Ai niin, Morlandissa on muuttunut se yksi kisahommeli. Voitais itse asiassa mennä sinne, kun siellä on muutenkin se esine juttu. Eli jos on siis Lifetime Star Rideriin, niin täällä kaupassa on joku uusi juttu. Oh, mä en oo nähnytkään, että täällä on tällainenkin. Mä haluan kääntää. No, ihan sama. Ei sitten. Mä haluan kääntää. Mut siis, tossa päivityksessä sanottiin myös sitä, että näillä jutuilla tulee niinku olemaan paremmat statsit niinku jatkossa, mikä on mun mielestä tosi kivaa. Koska sit näitä voi niinku silleen käyttää kisoissa ja tai champeissa ja silleenkin. Niin se on hyvä. Ja sit kuitenkin se, että näitä ei saa heti silloin niinku heti kun aloittaa. Että pitää olla leveliä näissä
täyttäisi 13, näisi 15 ennen kuin niitä voi saada ollenkaan. Mutta tota, joo, niin, me tultiin tänne tämän kisan takia. Joo, tässä on selkeästi niinku jotain työn alla. Mä en nyt tiedä, onko tässä sit niinku tätä kisaa enää ollenkaan olemassa. Tossa ei oo sitä. Ilmeisesti ei. Mä en muista, mihinköhän sanoksena tässä uutisessa, mihin toi se tyyppi, joka oli tossa aiemmin, minne se on mennyt. Joo, ei täällä oikeastaan vissi sanottu, että mihin se on mennyt, mutta jonnekin se nyt on lähtenyt niinku etsimään. Tota, niin, voisi toteuttaa ammattimaisen lännenratsastajan uransa. Ja ilmeisesti me saadaan sitten niinku ensi viikolla ehkä tietää siitä lisää, koska Firkrovessa tulee olemaan jotain lännenratsastukseen liittyvää. Ja mä mietin, mä oon ainakin siis nähnyt spoilereita noista sellaisista uusista suitsista. Tämä en tiedä, onko se riimu, mutta kuitenkin. Ja sellainen, mikä on siis Starshinella. Niin sellaisia olisi vissiin tulossa tähän peliin, ja mä oon ihan superinnoissani, ja ne näytti tosi hienoilta, ja niinkun... Joo. Haluan sellaisen, ja toivon, että niitä tulee ensi viikolla. Se olisi tosi kivaa. Mutta tota, joo, sit vielä se juttu, mikä oli siis niinku aprillipäivän juttu, niin on tää nappi tässä. Koska sä voit tästä painamalla niinku saada sun hevosen tällaiseksi tosi pieneksi. Sitten sä vois vaan mennä täällä. Sitten sun hevonen on tällainen tosi pieni. Ja täällä siis pystyy hypätä ihan kaikki normaalin kokoiset esteetkin ja kaikkea. Et niinku se, että hevonen on tämän kokoinen, ei silleen vaikuta mihinkään. Ja mä ajattelin, että mä voisin ehkä kuvaa jonkun koulutusvideonkin vielä silleen. Mä koulutan niinku tätä hevosta tälleen pienenä. Koska mun mielestä se olisi aika hyvä idea. Mut siis tota... Tuossa napista saa sit takas isoks hepan. Ja... Niin. Semmosta. Mä en sit tiedä, näyttäisikö se jotenkin hienolta, jos se olisi sellainen juokseva lemmikki. Ja se juoksis tuossa ja sit se hepan sellainen tän kokoinen. Mut tota, joo. Nyt mä menen etsimään noita, näitä muistoja. Missä tulee kestämään, mutta joo, mä etin nää ja nähdään sitten. Mä haluun vihjeitä, että missä nää jutut on, mutta kun tää on niin tylsää vaan niinku juosta täällä silleen, no törmäisinkö nyt perhoseen vai enkö törmäis perhoseen? Sen takia mä tykkään esimerkiksi niinku näistä secret locationeista. Kun näissä on niin kun nää vinkit, että minkä perusteella näitä voi etsiä, niin mun mielestä on silleen niin kivaa just tollasia tähän, missä niin pitää silleen miettiä, että mihin toi vihje liittyy ja mitä mä niin sit pystyn sen avulla silleen löytää. Sellaiset etsimisjutut on mun mielestä kivoja. Eikä yhtään tylsiä, mutta tällaiset, missä pitää vaan niin juoksennella ympäriinsä ja etsiä joku 50 asiaa, niin mä voin jaksa näitä. Näettekö, kun tää hevonen vaan menee tuolla veden alla? Mä haluun niin kun tietää, mitä just äsken tapahtui. Ja mä haluun tietää, että mitä mä niin kun oon täällä tän kallion sisällä. Mä haluun pois. Mä haluun pois täältä. Mä haluun pois. Päästäkää mut ulos. Please. Hei, come on. Mä en halua olla täällä kalliossa. Mä tipuin vielä lisää. Mikä tätä hevosta vaivaa?
miksi sä haluat mennä maan alle? Tai siis kyllä mäkin silleen haluun, mutta niinku, ei sun nyt niinku tarvitse tehdä tälleen. Hevonen, mene ulos. Ja mä siis en ollut tosissani. Ei. Hyvä. Siis, onks mä vaan niinku ihan sairaan huono tässä? Ei! Tule pois sieltä. Tule pois! Pois! Ulos! Kiitos. Kai se voi noinkin tehdä. Tää hevonen on ihan mahdoton. Ei noin kovaa voi kukaan haluta mennä maan! Ihan oikeesti. Lopeta. Ja nyt mä en edes kuollu. Ulos. Siis, tää on ihan hirveä peli. Selvä homma. Mitä mä sanoin? Että se on jossain tässä välillä. Mä löysin nää kaikki. Oh my god. Mä oon niin onnellinen. Mä löysin noi kaikki niinku ilman mitään tukea mistään. Pelkkä toivo ja niinku onni oli mun puolella. Toivo ja onni. Lämmään pikkujappa tähän. Kattokaa sitä, kun se on niin pieni. Mä oon silleen surettaa, että näitä ei voi niinku taluttaa. Näitä voi taluttaa. Oh my god. Mitä tää on? Mun on pakko ottaa tästä kuva. No niin, me voidaan jättää tämän pikkuhäppä tuohon. Ja käydä täällä. Rakkauden kipinä. Eikös tämä ole se maatila, jossa Kirsti Rissalaperi. Jonka Kirsti Rissalaperi? Olen jutellut Kirstin kanssa nettifoorumeilla, mutta en koskaan tavannut hänen isoisänsä Benjaminia. Mitäköhän tekemistä hänellä on Katriinan menneisyyden kanssa? Otetaan selvää. Rachel vaan niinku pyyhkii sen käsiä tosi kiinnostuneen näköisenä. He tulivat tänne yksin, mutta näyttävät lähtevän yhdessä. Tämä oli onnellinen muisto. Mitä luulet, oliko tämä se kerta, jolloin heidän tunteensa alkoivat herätä. Mä oon nyt taas ihan pihalla, ketä tää tyyppi edes oli, tää nainen. Tuomashan se siinä taas, ja tuo toinen mies on varmaan Benjamin, joka omisti maatilan. Tuomas Parka on aivan helisemässä noiden tavaroiden kanssa. Hän olisi pitänyt ottaa vaunut mukaan. Ja sieltä tulee Katriina, hän näyttää olevan alamaissa. Ymmärrän hyvin hänen mielialansa. Elämä ei ollut helppoa hänelle sen jälkeen, kun hän sai kuulla kohtalostaan, ja tuo hänen vierellään kipittävä pikkutyttö. Onko tuo Kirsti? Hän on niin kovin pieni. Niin Katriina. Mun pitää nyt taas kerrata hetken päästä, että miten tää juttu meni. He juttelevat yhdessä, mutta juttelu on kovin erilaista verrattuna siihen, kun näimme heidät viimeksi yhdessä. Jokin on muuttunut. En tiedä, mitä Tuomas sanoi Katriinalle, mutta Katriina tuntui piristyvän. Sinä onnistuit, muisto on valmis. Minun pitäisi nyt varmaan palauttaa meidät takaisin nykyhetkeen.
Nyt kun näit heidät yhdessä, haluat kuvitella heille ihanan tulevaisuuden, eivätkö Katriinan muistot voisi loppua tähän? Se oli Katriinalle tärkeä muisto. Olen iloinen, että sain nähdä sen. Entäs sinä? Onkohan minullakin joskus yhtä voimakkaita tunteita toista ihmistä kohtaan kuin mitä Katriinalla oli Tuomasta kohtaan, ja tunnistaisinko Katriinan tapaan sen hetken, jolloin tunteeni heräävät? Minä menen hieman kirjoittelemaan, jos vain sopii. Elämäni ei juuri nyt ole kovin romanttista, mutta siitä huolimatta romantiikka kyllä innoittaa minua kirjoittamaan. Selvä homma. Ja nyt mä en jaksa enempää, että joo, tää video on sitten aika lailla silleen niin kuin lopussa. Ei, mä tänne halunnut. Koska mä en jaksa tehdä mitään enää. Miksi nämä kaikki ihmisetkin näyttää niin pieniltä? Tai niinku isolta kyllä, tää hevonen on niinku puoliväliin niiden jalkaa, mutta niinku sillään pieniltä. Mut joo. Eli niin tää video alkais sit silleen olla niinku tässä tällä kertaa. Kiitos tosi paljon, että katsoit ja tykkäät tästä videosta. Toki jos oli mieleinen ja silleen, vaikka varmaan te silleen tekisitte ilmankin, että mä edes sanon. Mutta joo. Mä en tiedä, oliks mulla jotain, mitä mun piti sanoa. Vai. Onks tää nyt sit tässä? Joo, kyllä tää varmaan on tässä. Mennään ensi videossa. Heippa!